Sydäntä ja verenkiertoelimistöä kuormittavan kohtuutehosa ja säännöllisen liikunnan vaikutukset ovat koko elimistöön hyvin kokonaisvaltaisia. Terveyshyötyjen näkökulmasta voitaisiin ajatella näitä hyötyjä tällaisena laajakirjoisena, jopa ihan lääkkeenomaisina vaikutuksina. Ja hyvänä esimerkkinä tästä esimerkiksi erilaiset sydän- ja verisuonitaudit, joihin tiedämme, että liikunta ja hyvä kunto vaikuttavat riskiä pienentävästi. Valitettavasti näitä terveyshyötyjä ei pystytä laittamaan pankkiin tuleville vuosille, vaan liikuntaa pitää harrastaa säännöllisesti. Yhden liikuntasuorituksen reippaan sellaisen vaikutukset kestää muutamasta tunnista pariin vuorokauteen, jonka jälkeen tulisi se liikunta uusia, jotta samanlainen hyöty siitä sitten toistuisi. Niinpä liikuntaa, tämän tyyppistä kestävyystyyppistä liikuntaa tulisi harrastaa päivittäin tai lähes päivittäin, jotta terveyshyödyt ja hyödyt myös sinne kunnon kohentamisen puolelle saavutettaisiin.